Lähtökohta Mitsubishin nelipyöräohjausjärjestelmälle on 4IS, täysin erillisjousitettu taka-akselisto. Sen itse säätyvä aurauksen säätömekanismi ja kaksoistukivarret muodostavat passiivisen nelipyöräohjausjärjestelmän. Normaalisti tuetussa jousitusjärjestelmässä nopea hidastus kaarteissa aiheuttaa takapyörien harituspyrkimyksen. 4IS-järjestelmässä käytetään aurauksen säätökappaletta estämään pyörien harituspyrkimys ja pitämään takapyörät tarkasti oikean suuntaisena. Kun vetovoimat vaikuttavat takapyöriin, ne muuttavat jousitusjärjestelmän kumihelojen muotoa sekä takapyörien aurausta. Samalla ne pakottavat aurauksen säätökappaleen liikkumaan ja aiheuttavat näin aurausmuutoksen kompensaatiovaikutuksen tukivarsiin. Sen ansiosta 4IS-järjestelmä minimoi takapyörien aurauksen muutoksen. Passiivinen nelipyöräohjaus ei ole kuitenkaan riittävä tien ääriolosuhteissa. Siksi Mitsubishi kehitti aktiivisen nelipyöräohjausjärjestelmän, joka käyttää hyväkseen sekä olemassa olevaa etupään tehostettua ohjausjärjestelmää että passiivista 4IS-mekanismia. Auton kääntämiseen tarvittava ohjauspyörän liike aiheuttaa etuohjaustehostimessa paineen nousua, jonka suuruus määräytyy siitä, kuinka paljon ja nopeasti ohjauspyörää käännetään. Ohjaustehostimen kasvanut öljynpaine ohjaa säätöventtiiliä, joka säätää takaohjausjärjestelmän pumpusta tulevaa öljyvirtausta. Liitettynä takatasauspyörästöön tämä pumppu käyttää keskeisesti sijaitsevaa hydraulista yksikköä, joka puolestaan käyttää takaohjausvarsia. Sen tuloksena takaohjauskulma on suhteutettu auton nopeuteen ja taka-akseliston aurauksen säätökappaleen asentoon. Perusteellisen tutkimustyön tuloksena Mitsubishi tuli siihen johtopäätökseen, että takapyörien tulisi kääntyä samaan suuntaan kuin etupyörien enintään 1,5 asteen verran. Galantin nelipyöräohjausjärjestelmä perustuu koetulle hydraulijärjestelmän luotettavuuteen. Jos etuohjausjärjestelmän hydrauliikka vaurioituu, pakottavat jouset, jotka sijaitsevat molemmilla puolilla takaohjausjärjestelmän säätöventtiilin männän normaaliin kaksipyöräohjausasentoon. Jos taas takaohjausjärjestelmä vaurioituu, siirtyy hydrauliyksikön mäntä neutraaliasentoon jousikuormitteisten aurauksen säätövarsien pakottamana. Ja koska nelipyöräohjaus on ohjausvoimista riippuvainen, se korjaa automaattisesti sivutuulen, tien epätasaisuuksien ja muuttuvien tieolosuhteiden aiheuttamat häiriöt. Nyt vertaamme keskenään neli- ja kaksipyöräohjauksella varustettuja galantteja. Nelipyöräohjatun auton kaarreajo on paljon vakaampi ja se siirtyy uudelle ajokaistalla selvästi nopeammin. Nelipyöräohjattu auto on helpompi hallita ja se saavuttaa alkuperäisen vakaan kulkusuunnan nopeammin kaistan vaihdoksen jälkeen. Seuraavassa on slalom-testi. Nelipyöräohjattu auto heilahtaa paljon vähemmän ja ohjautuu johdonmukaisesti.
katsomme piirturin antamaa tulosta, vaatii nelipyöräohjaus selvästi vähemmän ohjauksen korjaamista. Nelipyöräohjauksella varustettu auto liikkuu kaarteessa nopeammin ja käyttäytyy myös vakaammin. Se siirtyy myös haluttuun ajolinjaan selvästi tarkemmin. Uusi Galant lähtee ja kiihtyy erittäin hyvin nelipyörävedon ansiosta. Kun on kyseessä kaksipyörävetoinen auto ja sen yksi vetävä pyörä joutuu liukkaalle pinnalle, kuten tässä, se hukkaa moottorin vedon, jolloin toinenkin pyörä menettää vedon. Neliveto Galantissa käytetään viskokytkintä estämään vedon menetys liukkaan pinnan pyörältä, jolloin muille pyörille siirtyy riittävä vetovoima auton kiihdyttämiseksi. Viskokytkin ja keskustasauspyörästö on liitetty suoraan vaihteiston ulostuloakselille, joka pyörii noin 4 kertaa pyöriä nopeammin. Tämä ratkaisu suurentaa taka- ja etupyörien nopeuksien eroja lisäten viskokytkimen herkkyyttä ja toimintakykyä. Jarrutus on suorituskyvyn toinen tärkeä alue. Mitsubishi käyttää jo 4-kanavaista ABS-jarrujärjestelmää, mutta tämän tyyppiset järjestelmät aiheuttavat nelivetomalleissa vetoakseleiden vääntövärähtelyä. Sen vuoksi neliveto Galantissa on ristikkäinen 2-kanavainen lukkiutumaton jarrujärjestelmä, joka ei synnytä ongelmallista värähtelyä. Vaikka se onkin yksinkertainen ja edullinen, niin yhdessä viskokytkimen rajoitetun luistotoiminnan kanssa sen kokonaissuorituskyky on yhtä hyvä kuin 4-kanavaisen ABS-jarrujärjestelmä. Oikealla maantiellä auttaa nelipyöräohjauksella varustettu Mitsubishi Galant sinua tehokkaasti ja turvallisesti välttämään vaaratilanteen. Kokemattomalle autoilijalle on nelipyöräohjattu auto entistäkin tärkeämpi. Kuten näimme tässä videofilmissä, Mitsubishi Galant Dynamic 4 on helppo ajaa ja sen turvallisuus ja ajo-ominaisuudet suurissa nopeuksissa ovat vertaansa vailla. Oletpa sitten kokenut tai kokematon ajaja, Mitsubishi Galant Dynamic 4 autolla ajat joka tilanteessa paremmin ja turvallisemmin kuin koskaan.